Tämä keinojen luettelon moninaisuus viittaa samalla siihen, että jos näitä kaikkia käytetään samansuuntaisesti, niin tuloksena ilmeisesti on hyvin toisenlainen yritystyyppi ja malli kuin mihin me olemme perinteisesti tottuneet. Varsinkin jos näiden keinojen käyttöastetta, toteutusastetta, mihin saakka osallistuminen ulottuu, viedään pitkälle. Onkin todettava seuraavat kaksi tärkeää asiaa. Vasta näiden erilaisten keinojen samanaikainen käyttö voi tuoda korkeatasoisia toiminnallisia ratkaisuja kestävinä niin, että niiden myötä syntyy ikään kuin uusi ilmasto, uudet sosiaalipsykologiset ja käytännön lainalaisuudet, uudet ajattelumallit ja uudenlainen yhteistyöpohja yrityksissä. Tähän muutosprosessiin sisältyy ymmärrettävästi paineita silloin, kun se tapahtuu laajalla pohjalla koko yhteiskuntakuvan muuttumiseksi. Tästä herääkin esille se kysymys, että mikä on sitten yritysdemokratian suhde eri ideologioihin. Onko se sosialismia, onko se kapitalismia, tai onko se jokin kolmas uusi tie? Tähän on vastattava, kaikki riippuu siitä, millä tavoin, missä puitteissa ja miten pitkälle sovellettuna yritysdemokraattisia järjestelyjä hoidetaan. Sanoisin, että se on sosialismia täydentävä, syventävä, avartava piirre siihen järjestelmään tuotuna. Kapitalismiin tuotuna se on kapitalismia muuttava piirre, ja jos yritysdemokraattiset sovellutukset viedään hyvin pitkälle, niin tuloksena on koko järjestelmän luonteen muuttuminen. Tärkeämpää kuin kiistellä siitä, minkä ideologian piiriin tänä ajankohtana jotkut muutosvaatimukset ja prosessit yltävät, on ajatella sitä, miten olisi koottavissa yhteen ne kaikki edistykselliset kehitysvoimat, jotka tämän hedelmällisen kehityksen voisivat saada käyntiin. Oletan, että pitkälti vuosia edessäpäin ajatellen, kun yritysdemokratia on kehittynyt kyllin pitkälle, niin sitä vähemmän mielekkäältä näyttää voimakas kiista siitä, mikä tämä kysymys on ismiloogisesti siten kuin nämä ismit tänä päivänä ymmärrämme. Yritysdemokratiassa on kysymyksessä koko yhteiskuntaa koskeva evoluutionäärinen muutosprosessi. Jos sellainen muutos tapahtuisi hyvin nopeasti ja äkkiä, voisimme puhua revoluutiosta. Kun kysymyksessä on asiat, joissa tarvitaan hyvin perusteellista entisten asenteiden tarkastamista, niiden muuttamista, koulutustoimintaa, joka koskee sekä johtoa, kaikkia toimihenkilöasteita, että koko laajaa työntekijäkuntaa, niin on ymmärrettävää, että tällainen uusiutuminen ei voi tapahtua yhtäkkiä. Toisin sanoen, revolutionaarisenkin muutoksen jälkeen tarvittaisiin tietty evoluutio kohti sitä, että järjestelmä toimisi yritysdemokraattisesti. Kun yritysdemokratia tilannetta tarkastelee Suomessa, niin
on todettava se valitettava piirre, että meillä ollaan poljettu jo 6 vuotta selvitysten asteella pääsemättä käytännön kehittämiseen. Yritysdemokratiakomitea asetettiin syksyllä 1967 ja sen mietintö valmistui 70 vuoden alussa. Sen suositukset olisivat olleet suhteellisen nopeasti ja kätevästi käytäntöön vietävissä, mutta asia taktikoitiin niin sanottuun sovellutuskomiteaan, johon se on juuttunut vuosiksi. Vasta muutama ilta sitten radio-ohjelmassa todettiin, että sovellutuskomiteassa mukana olevat henkilöt totesivat, että sovellutuskomitea ei ole yli vuoteen kokoontunut laisinkaan, eikä ole näköpiirissä, milloin sen työ valmistuisi. Työn on vaikea valmistua, kun komitea ei ole laisinkaan kokoontunut, ja kokoontuminen saattaisi merkitä entisten ristiriitojen tuloa uudelleen kuvaan hedelmättöminä kuolioina. Yhteiskunta muuttuu väistämättömästi. Kaikkien niiden koulutuksellisten, teknologisten, informaation kehittymisen, yhteiskuntarakenteen kehittämisen, uusien sukupolvien tulojen entistä tilalle ja niin edelleen myötä. Demokraattisella arvostuksella on tässä muutoksessa huomattava osansa. Juuri tämä antaa erittäin hedelmällisen ja tietoisesti valittavissa olevan yhteiskunnallisten muutosten suunnan valintamahdollisuuden kohti entistä demokraattisimpia päätöksentekoprosesseja kaikilla yhteiskuntaelämän tasoilla. Yritysdemokratian tulo käytännön työelämään näyttää olevan kiven takana. Selvityksiä ei ole puuttunut siitä, mitä pitäisi tehdä ja missä järjestyksessä. Eikä myöskään, mitä palkansaajakuntaan tulee, niin riittävää yksimielisyyttä ole enää moniin vuosiin puuttunut siitä, minkä sisältöisenä suurin piirtein uudistukset olisivat tässä vaiheessa toteutettavissa. Yritysdemokratiakomitean suositukset sisälsivät tietyn toimintamallin, joka ennen pitkään tuli laajalti ammattiyhdistysliikkeen piirissä omaksuttua.